Moro. Mä oon lähdössä. Hyvä. Mites päivä on mennyt? Hyvin, kiitos. Oikein hyvin. Mites tavarat on riittänyt? On ollut ihan mukavasti. Onko tavarat tilattu? Kaikki kunnossa? Kaikki on kunnossa ja kaikki on tilattu. Loistavaa. Ei muuta kuin huomiseen. Kiva. Moikka. Moikka. Ja semmonen päivä se oli sitten tänään. Mitäs huomisella olikaan? Samperi soiko. Morjes Timo. Hei, nyt on paniikki. Mä oon töpännyt. No, mä oon huomiset tavarat unohtanut tilata ja ne on lehdessä. Pystytkö soittaa Kimmoa myöskin? Nyt on sen verran hässäkkää, että mä tarvitsen. Hyvä. Mennään saman tien. Nähdään. On moro. Heitäkö Kimmo lastaa? No niin, on nätti. Kyllä tällainen kato käsin tehty luomusämpylä, niin tää se on paras. Mikä se haittaisi no vähän eri kokoisia? Ei varmaan. Maku ratkaisu. Pari pussillista on jo. Paljon Kimmo me piti tehdä oikein? 500 pussia per kauppa. Morjesta. Mitäs täällä kauppiaat pyörittelee sämpylöitä? Ei. Meillä on huomenna kampanja ja pitäisi saada 500 pussia per kauppa sämpylää. Me ajatteltiin, että tullaan tekemään itse. Kyllä. Miten olis? Meillä olisi tuossa sämpylälinja, minkä kanssa saataisiin pikkusen nopeammin tätä hommaa tehtyä. Kiinnostaisiko yhtään? Mites sä luulet, kuinka kauan siihen menisi aikaa, jos näin tehtäisiin tuolla linjalla? Ei siinä puolta tuntia kauan. Se on siinä. Se on siinä. Ei muuta kuin linja.